Oikein hyvää huomenta. Täällä minä jälleen olen työpaikalla ja ennen kuin aloitan päivän työt, niin haluan jakaa sun kanssasi yhden ajatuksen liittyen iloon. Tänä aamuna mä luin Raamatusta tätä tuttua kohtaa, ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Ja minä aloin sitä oikein ajattelemaan, että miten ihmeessä sitä ihminen voisi ottaa sen ilon niin kuin omaksi väkevyydekseen ihan siellä tavallisen arjen keskellä. Silloin kun sua väsyttää, silloin kun sä oot surullinen, masentunut, sairas ja susta ei yksinkertaisesti vaan tunnu siltä, että sä olisit iloinen yhtään mistään. Koska välillä meillä on näitä päiviä. Ja itse asiassa mä kesällä kuuntelin yhden henkilön opetuksia ja niin kun hän on tutkinut paljon tällaista niin kun, ihmisen fysiikkaa ja miten meidät on luotu ja mitä kaikkea niin kun, luonnon konsteja sitä voisi olla ihmistä niin kun, parantaa ja ihmisen hyvinvointia parantaa. Ja kuuntelin hänen tämmöisiä luentoja ja hän sanoi, että itse asiassa ihmisen aivot eivät niin kun, ymmärrä sitä, että jos sinä hymyilet, että onko se hymy aito vai eikö se ole. Ja minähän googletin tänä aamuna, että pitääkö tämä oikein paikkansa. Ja minä googletin, että mitä ihmisen aivoissa tapahtuu, kun hymyilemme. Ja täällä löytyi tämmöistä hauskaa tutkimustietoa, että hymy saa meidät todellakin voimaan paremmin. Täällä on lueteltu 4 kohtaa. Hymyileminen tekee onnelliseksi ja saa menestymään elämässä on tämmöinen ensimmäinen kohta. Ja täällä on tullut tämmöinen tutkimustulos, että mitä leveämpi hymy, sitä onnellisempi ja paremmin elämässä menestyvämpi kyseisestä opiskelijasta. Niin opiskelijoille on tehty tätä tutkimusta. Tuli kaikilla osa-alueilla. Sitten toinen kohta, hymyily pidentää ikää. On tutkittu, että onnelliset ihmiset elävät pidempään. Sitten 3, hymy tuottaa aivoissa mielihyvähormoneja. Hymyileminen tuottaa endorfiineja, serotoniinia ja dopamiinia. Ja hymy saa aikaan, täällä sanotaan, että hymy saa aikaan yhtä paljon mielihyvää kuin 2000 suklaapatukkaa. Oi voi. Ja sitten 4, tämä löytyi täältä tämä kohta. Pelkkä hymyn näytteleminen saa aikaan hymyilyn positiiviset vaikutukset. Eli hymy on tarttuvaa, kuten haukotus. Eli meidän mantelitumake reagoi kasvojen ilmeisiin ja hymy vaikuttaa mantelitumakkeeseen, vaikka vain väkisin vääntäisit naamasi hymyyn. No minähän kokeilin tätä kesällä, mulla oli vähän vaikeita hetkiä ja yhtenä aamuna heräsin ja ajattelin, että mä en jaksa nousta edes ylös, että mitä ihmettä se nyt hyövää nousta ylös, kun mua surettaa ja mua väsyttää ja oli paha mieli. Sitten mä muistin tämän naisen sanat ja minä aloin itsekseen hymyilemään siellä peitoalla. Mua ei yhtään hymyilyttänyt. Minä vaan vedin naamani hymyyn ja olin siellä hymyssä suin. Ja sitten yhtäkkiä mua alkoi hymyilyttää se, että minä siellä yksinään peitoalla hymyilen. Ajattelin, että kyllä mä vaan olen aika hassu ihminen. Ja mua alkoi naurattaa loppuviimeksi. Ja sitten mä huomasin, että mulla olikin paljon parempi olo. Mä jaksoin nousta ylös ja aamukahville ja uuteen päivään. Eli ilo Herrassa on teidän väkevyytenne. Eli se, että kun me uskovina ihmisinä, minä tulkitsen sen näin, että kun minä jaksan, silloin kun minä jaksan kääntää katseeni Jumalaan ja alkaa ylistämään ja kiittämään Jumalaa, koska kiitollisuushan on myös iloisuutta. Jos sä saat lahjan, sä oot kiitollinen, sä oot iloinen. Jos sä tulet terveeksi, sä oot kiitollinen, sä oot iloinen. Eli ylistäminen, Jumalan palvominen, hänen ajatteleminen saa meissä aikaan iloa. Ja kun mä jaksan kääntää tänäkin aamuna mun katseen rakastavan taivaan Isän, joka on aina hyvä, aina kiitoksen arvoinen, aina minun ilon ja rakkauden kohteen arvoinen, vaikka minun olosuhteet olisi mitä tahansa. Meillä ihmisillä on täällä välillä vaikeaa ja se vaan on niin, että ihmisen elämä on välillä hankalaa, mutta meidän asenne vaikuttaa siihen, minkälainen meidän päivästä muodostuu. Eli tänä aamuna minä ainakin haluan tarttua siihen, että ilo Herrassa, hänen ihmeellisyydessä, ihanuudessa, rakkaudessaan, voimassaan tälle päivälle on minun väkevyyteni. Ja toivottavasti sinäkin
saat tästä semmoisen kipinän, että aletaan kiittämään Herraa siitä, mitä hän on. Iloitaan siitä, että hän on meidät pelastanut, lunastanut, rakastaa meitä, pitää meistä huolta. Ilo Herrassa on sun ja mun väkevyys. Joten iloista päivää meille. Moi moi!